Hyvää keskiviikkopäivää. Tänään on 25. päivä syyskuuta. Varsin lämmintä, mutta tuulista. Lounaanpuoleiset tuulet painavat lämmintä ilmaa Suomeen vielä näinkin myöhään syksyllä. On kaksi uutista, mihin mun sisäinen ääneni sanoo, että pitää mainita somessa. Ensimmäinen on se, että valtion omistama Fingrid, siis omistaa Suomen runkoverkon, sähkö, sähkön siirto runkoverkon, nostaa hintoja 8 prosenttia. Nämä Fingridin hinnat, ne aika lailla menee suoraan asiantuntijoiden mukaan sähkön hintoihin ja outoa tässä siis siinä mielessä on se, että hallitus, joka on sanonut, että se tekee kaikkensa, että sähköhinta ei nouse ihan miten vaan ja kuinka korkealle vaan, niin hallitus hallinnoi tätä. Valtiohan omistaa Fingridistä 53 prosenttia ja näin ollen Äänivallasta jotain 70 prosenttia, loput on sitten suomalaisilla eläkeyhtiöillä. Merkittävä korotus 8 prosenttia. Mä olen tästä monta klippiä tehnyt tästä sähköhinnasta ja olen edelleenkin sitä mieltä, että, että sähkö tänä päivänä on lähestulkoon samanlainen asia kuin Juomavesi, ravinto ja suoja, eli lämpimän ja kylmän suoja, asunnot. Se on edellytys tälle meidän tämänhetkiselle elämäntavalle. Toki ilman sähköäkin ihminen pärjää. On oman historian ajasta 96-7 prosenttia Lajimme olemassa on olemassaolon historiasta. Pärjännyt ilman sähköä ei siinä mitään, mutta nyt se on käymässä kalliiksi ja monelle jopa ylivoimaiseksi nämä sähköhinnat. Ja sähköhän on altistettu kilpailulle. On sanottu, että kilpailun kautta sähkö pysyy kurissa, mutta kyllä se raha kirjoitettuna isolla R on saanut niskalenkin tässä kyllä sähköllä pyritään tekemään rahaa ja siitä hän kertoo nyt esimerkiksi tämä Karunan tilanne, jossa tämä siirtoverkko Karunat omistama kanadalainen taho on vetänyt Suomen valtion välimiä oikeuteen Washingtoniin Yhdysvaltoihin. Ja syynä on se, että he ei saa nostaa niin paljon hintoja kuin he haluaisivat, että katetta tulisi riittävästi. Voidaan vaan arvioida, etukäteen, että miten siinä tulee käymään, kun tämä välimiesoikeus on Yhdysvalloissa, kun siitä vielä lisäksi kolme neljä vuotta nämä lakiasiaintoimistot kuorivat ensin miljoonansa päältä, niin se lopputuloskin voi olla kyllä aika huono valtion kannalta ja sitä kautta veronmaksajille. veronmaksajille. Toinen juttu, mistä tänään täytyy puhua, on tämä eduskuntatalon töhriminen. Tässähän ruotsalainen liike Otterstel Votmarker, eli tämmöinen kosteikkoihin erikoistunut järjestö, on ensimmäistä kertaa nyt ja toisinpäin lähteneet tämmöiselle kansainväliselle toimintatavalle, eli se on tehnyt yhteistyötä tässä suomalaisen elokapinaliikkeen kanssa. Ja tässä protestoidaan suomalaisen neovan, eli entisen vapon turpeen kaivamista Ruotsista, jota Suomen valtio vielä subventoi. Ruotsissahan on paljon nähty vaivaa, että on pyritty pitämään näitä isoja järvialueita puhtaina ja on pystytty tekemään niiden entistämisen eteenkin aika paljon, mutta nyt näyttää siltä, että nämä Neovan toimet ö, aiheuttavat pahoja päästöjä ruotsalaisiin vesistöihin. Ja tämä ruotsalainen järjestö ja suomalainen järjestö ovat nyt yhdistäneet voimansa. Mä aika lailla sympatiseeraan ylipäätään elokapinaa siinä mielessä, että se herättelee ihmisiä. Tähän mä en ota kantaa, oliko tämä fiksuteko vai ei lähteä töhrimään eduskuntataloa, mutta on aivan selvää, että tuskin nämä järjestöt ovat sitä ajatelleet, että onko se sinänsä fiksua lähteä töhrimään parlamenttitaloa, mutta varmasti ovat miettineet niin, että se on fiksua sillä lailla, että he saavat sellaisen julkisuuden, että se heittämällä mennen tullen ylittää uutiskynnykset niin täällä Pohjoismaissa kuin muuallakin maailmassa. Eli tämä heidän asiansa tulee varmasti esille. Ja he ovat varmaan joutuneet molemmissa näissä organisaatioissa miettimään sitä, että onko se negatiivinen palaute pienempää kuin se, että he saavat siitä sillä, sitä kautta hyvää palautetta, että ihmiset ajattelevat, että tämä turpeen kaivaminen tänä päivänä on koko lailla järjetöntä. Sitä analyysiä on varmasti tehty. Tässähän kysyttiin tänään ihmisiltä Helsingin sanomissakin, tuossa nettilehdessä luin, niin kyllä monet olivat vastaa ja sanovat, että tämä on jopa hyökkäys demokratiaa vastaan, mutta yllättävän moni sanoi myös näiden järjestöjen toimia ymmärtävänsä. Mutta yhtä kaikki mielenkiintoista, että nämä ympäristöjärjestöt yli rajojen yhdistävät jo nykyään voimiaan ja, ja toinen juttu on se, että tämä oli niin iso teko, että Varmasti nämä molemmat järjestöt saivat julkisuutta ja mikäli osaavat sitten kertoa sen, että miksi näin tekivät, niin varmasti saavat julkisuutta asialleenkin. Asiahan sinänsä on hyvä, on täysin järjetöntä munkin mielestä tämä turpeen kaivaminen. Aina siitä niitä päästöjä tuli, sanotaan mitä sanotaan. Kiitos.